Anna. Näkyykö? En minä, jos mä nyt, Tai sitten pitää laittaa se. niin. Tässä me ollaan. Tässä me ollaan nyt. Niin ollaan oltu 30 vuotta aviossa jo Niin. Raijan kanssa. Ja niin, mitäs mä nyt sanon Raija? Kissa rupesi pesemään persettänsä. Älä se nyt niitä eläimiä koko aika. Niin. Mennään sinne. 30 vuotta ollaan ölkötelty. Ollaan oltu 30 vuotta. Joo. Hyvä nainen on tämä Raija. Hyvä nainen. Ja Raipesen pitää huolen kuule. Niin. Kuule Ah. taloudesta ja Niin. talosta ja se osaa kuule kaikki korjata mitä. Niin. Ja Se on tämmönen perinteinen mies. tarvii korjata, kyllä. Niin. Ei kuule tarvitse soittaa sähkömiehelle eikä putkimiehelle ei kellenkään ole Ei. tarvinnut soittaa. Kyllä mie. Kyllä, Korjaa. aina korjailua. Ja sie aina ruuat laitat Voi kuule. Kyllä ei tarvitse kuule suuellaanko. Muikku koki. Muikkuko. Muikkuko. Muikku kosta se raipatu. Minulla jäi vähän tuo. Eniten. Ei pattoa. Vaasa. Se on minulla ollut aina. Ottako se niin läheltä sitten se värkki? Näin niin. Ollenkaan. Kyllä me. Nui. Otetaan. Tässä on. Semmoinen. Ikkuna No nyt kato. ei kuule Ruppa taida lähellä. käät riittää siulakka. Mie pistän sen widescreenin kuule. Onko Vuota vähän se siellä. semmoinen? Siellä tuossa. Happula. Widescreen. Vaisriin. Tää perkelettä. Vaisriin. Ei se. Nyt siinä on semmoinen suumi pitäisi olla. Suumi on tuolla. Se on Panna siellä, se. onko se nyt edessä vai takaa? Tuolla se on. Onko se edessä? Nyt se No se sukkaro tulee ei- lähempi. Vinnit voi sitten. Puristella. Näkyypi. Sitten näkyypi Nyt siellä oot. Nonne. Näkyypi En jo. minä. Jos mä nyt. Ja sitten pitää laittaa se. Niin. Tässä me ollaan. Tässä me ollaan nyt. Niin ajateltiin, että myönnin Semmoinen kanssa. reaalitujulkis. Semmonen sille. Meidän kylän reaalitujulkis. Kyllä minusta se olisi niin semmoinen Kyllä se ois. tavoite ihmisen elämässä. Näin on. Liitelissäkin ihmettelisivät. Että mitä. Kato Raija. Kato Raija ja Raipe. Raipe ja Raija siellä kuule tuloa ja tietäisivät Niin. kaikki mitä me ollaan. Varmaan kuule niin voisi laittaa vaikka patsaa tuohon kylälle. Kyllä Raija ja Raipe patsas ois Raija kuule ja hieno. Raipe ois. Laulista on kyllä hieno. Minun Minun hieno ois. Niin. reaalitupatsas. Juu. Näköistaidetta. Sille. Ehdottomasti. Väsi. Rankii kuule. Se ei ole turha mies ollenkaan. Se on niinkö se. Mikä Monroe. Niin. Mutta ei ole silleen jo niin pulleet silmätkö silloin. Ei oo. Muuten on. Kyllä. Muuten on minusta aika lailla samaa näkyä. On, eikä on. Tyyliä. Tahtakaa vaan. Rock'n'rollia. Rock'n'rollerit. Rock'n'roll-miehiä. Pantaisiko poikki nyt? On varmaan poikki. Tämä voisi olla hyvä lopetus sen dramaturgisesti. Dramaturginen huipennus. Katsotaan sitten.